Huhhuh. Siinä on tämän päivän settiä. Perkele. Siinä siirt jakso vetää, kun tuntuu, että sokerit menee alas. Katsotaan, mitä sokerit näyttää. No aleshan on menossa jo. Huhhuh, ei ne vielä liian alhaalla, mutta siinä rajoilla rupeaa olemaan. Huomaa tossa heti pyöräillä sitten. Kyllä sit jaksais mun. Sä laulaa, että sokerit laskee. Tosta äkki ensiapua. Huhhuh, hiki tulee. On tää vittumain tauti, tää sokeritauti kyllä. Se ei maha mitään. Näillä mennään, mitä luoja on antanut. Tai tuo tullessaan. Ai ai. Ohta suihkuu. Ohta suihkuu, ihmiset. Joo. No, koodi väärin, saatana. Ei enää järki kulje, kun sokerit menee alas. Mitäs tää nyt on pyörimässä? Sähköpostia. Aha. Savolaiselta tullut taas komppia, mitä hän sanoo. Mitä vittua, tää on vanha juttu. Mitä vittua? No ei nyt sentään. Haasta sitten vittu. Kai se on Mondeolla vaan ajeltava. Ja pisti viesti, että eikös sen Hondan jakopään voisi hyvityksen laittaa kuntoon? Niin tuli vastaus. Ei nyt sentään. Haasta vittu. Kyllä on sellaisia noin satanan autosupparit perkele, että olkoon sitten, jos ei kelpa. Ajetaan Mondeolla. Ennen mä pistän Mondeo-rahaa, laitan sitten satana sinne pari anturihuutta, niin ratkee ne käyntiongelmat. Tollasin autojopparit on, niille pitäis vaan ilmaiseksi antaa kaikki satana. Ja voittoo niin vitusti. Joo, mutta ei siitä sen enempää. Siinä oli tämän päivän pyörä. Ei mulla taas muuta nyt tähän videoon keksit teille juteltavaa. YTK-homma selviää viimeistään ensi viikolla, että tuleeko sieltä korvauksia vai joutuuko laittaa Kelaa sen raha-anomuksen vetämään. Että tällaista tää on tää köyhän elämä. Mutta näihin kuviin leipää kitusi, ettei sokerit me koomaan.
halvalla lähtis. Jos olis vaan jakopää kunnossa, niin vois kaupat tehdä. Mutta eihän se nyt millään käy. Että näin.